keikkoja Pohjoismaissa ja Saksassa. Spotifyssa yli 1 miljoonaan kertaan kuunnellut kappaleet henkivät ruotsin suomalaista melankoliaa. Tämä on ollut niin kuin pitkä harjoitus. Ja ne 10 ensimmäistä vuotta oli paljon tätä, niin kuin, että oppi sen taustan, tangon taustan ja kaikki nämä alkuperäiset ja hienot vanhat tangot. Ja sitten uskaltaa vähän rupea tekemään enemmän omaa. Se oli varmasti se, mikä sai meidät kasvaan eniten. Månskensorkestern on vuosien varrella tehnyt yhteistyötä monien tunnettujen artistien kanssa. Aina Anna Järvisestä ja Arja Saijonmaasta Weeping Willows-yhtyeen Magnus Carlssoniin sekä Frida Hyvöseen. Orkesteri on myös voittanut parhaan elokuvamusiikin Jussi-palkinnon Suomessa musiikistaan elokuvassa Laulu koti-ikävästä Ingenrikti Finne. Kaiken keskiössä on kuitenkin aina ollut tango. Me ollaan tunnettu, että me